Rakkaat kansalaiset, terveiseni täältä Strasbourgin helmikuun täysistuntoviikolta. Täällä on käsitelty pankkiunionia, lentomatkustajien oikeuksia, rahamarkkinahuijauksia, Unkarin tilannetta sekä EU-Venäjä-suhteita. Etukäteen kohua herätti myös seksuaalivähemmistöjen oikeuksia käsittelevä äänestys. Seksuaalivähemmistöihin kuuluvilla tulee olla samat oikeudet kuin muilla. Unionilla on velvollisuus puuttua kaikkien sen kansalaisten kohtaamaan syrjintään. Enemmistön edustajien on helppo oudoksua toisia, mutta ihmisarvo on kuitenkin jakamaton. Syrjintää emme saa sietää. Kyllä maailmaan mahtuu. Koska itse elän kutsumukseni mukaan naimattomana pappina, tiedän itse, miltä ylenkatsonta ja pilkka joskus tuntuu. Parlamentti yrittää palauttaa luottamuksen Euroopan unionin talousmarkkinoihin ja parantaa myös rehellisten sijoittajien suojaa. Sisäpiirikaupoista ja korkojen manipuloinnista saa jatkossaan jo yli 4 vuoden vankeusrangaistuksen. Parlamentti päätti uusista tekijänoikeussäännöistä. Ne helpottavat online-musiikin tarjoamista. Taiteilijoiden tulee saada työstään asianmukainen korvaus. Parlamentissa arvioitiin myös niin sanotun troikan toimien vaikutusta. Pelastuspakettimaiden toimia vahtiva pahamaineiseksi nimetty troikka koostuu kansainvälisestä valuuttarahastosta, Euroopan komissiosta sekä Euroopan keskuspankista. Alun perinhän troikka tarkoittaa 3 hevosen vetämää rekeä. Mutta kuka tätä kivirekeä ohjaa? Onko kyydissä kuskia lainkaan? Kysyn vaan. Kevään europarlamenttivaaleista on muuten tulossa todelliset muutosvaalit. Kansalaisten tyytymättömyys ympäri Euroopan on kohdistunut keskusta-oikeistolaisia puolueita vastaan, jotka ovat harjoittaneet vääränlaista politiikkaa talouskriisin taltuttamiseksi. Moni oikeistohallitus onkin jo saanut Euroopassa vaihtua vasemmistovetoiseksi. Perussuomalaiset ehkä nostavat kannatustaan Suomessa, mutta vaalin todelliset voittajat Euroopassa ovat silti todennäköisesti sosiaalidemokraatit. Kaikista EU-jäsenmaista 12 on jo paraikaa pääministerinä demari, ja 7 muutakin demaripuoluetta istuu eri jäsenmaiden hallituksissa. Euroopan unionin 28 jäsenmaasta 2/3 siis on jo hallitus, jossa vaaditaan myös vaihtoehtoista politiikkaa. Euroopan parlamenttivaaleista on tulossa jännittävät linjavaalit. Kotiin jäämällä annat valtasi toisille, siis kansaliikkeelle toukokuussa. Euroopan kohtaloa ei saa uskoa ylimielisten fantastikkojen ja vastuuttomien pelon lietsojien käsiin. Eurooppa ansaitsee parempaa. Se ansaitsee sinun äänesi. Sen varmistaa maltillinen ja suomalainen linja. Kansalaiset, tämä tällä kertaa Strasbourgista ja Mitro Revolta.